Tervetuloa Viikeri Haihin. Moi. Mun nimi on Marko Lehtinen. Mä oon Pirkanmaan osuuskaupan ravintoloiden ryhmäpäällikkö. Meidän karaoke-ravintola Tiikeri ja Haihin haetaan esimiestä. Olisitko sä puuttuva palanen meidän esimiestiimiin? Tiikeri ja Haihin ravintolapäälliköltä haetaan heittäytymistä, positiivista kannustamista, tuloshakuisuutta ja tiimin vetämistä sillä tapaa, että kaikki pääsee loistamaan omassa tehtävässä. Tiikeri High on tosi mukava työpaikka, koska meillä on täällä tällä hetkellä työskentelemässä ihan huippujengi. Ja meillä on tosi sitoutunut asiakaskunta. Työ on ehkä hieman haastavaa välillä, mutta sitten kyllä palkitsee tosi paljon. Tätä on tarjolla. Ootko valmis ottamaan estradin ja valokeilan haltuun?